Morjesta, morjesta. Hei, tällä videolla olisikin sitten listotusta luvassa ja mä hankin tänään tuolta K-Raudasta tämmösiä johtokoululistoja. Eli mikä näiden listojen idea on, niin täällä on tämmönen aika iso hahlo, minnekä pitäisi saada noita johtoja menee. Ja tämä sen takia, että mulla on täällä 3 johtoa menee tämän listan alla. Mulla on täällä antenni- ja ATK-rasioita. Ja ensimmäinen asia, mitä mun pitää tehdä, niin että mä saan nämä johdot tulemaan täältä ja tämän listan tähän, niin mun pitää tehdä tohon semmonen kolo noille johdoille. Eli mä ajattelin, että mä leikkaan tosta vaan palan pois. Mutta joo, sieltähän ne mahtuisi tulemaan. Sitten jotta mä saisin tästä siistin, niin mun pitää saada tätä listaa katkaistua tämän pala pois tästä, että mä saan sen korvattua. Mä meinaan leikkasin siihen tämmösen palan ja mä haluan saada tän siihen tilalle, niin sit siitä tulee siisti. Mutta tuon leikkaaminen onkin vähän haastavaa, kun se on noin ahdas toi paikka ja mä en sitä saa sieltä pois muuten, kun toikaan ei lähde tosta nyt irti, niin mä kokeilen tällä oikein siististi, yritän saada sen leikattua tosta. Katsotaan lähtisikö se. Noniin, nythän se sieltä lähti. Eli siis ajatus mulla oli, että mä saan tämän palan tähän laitettua. Joo, pieni rakohan tohon jää, mutta kun katsoo, niin täällä on itse asiassa jo aikaisemmankin asentajan jäljiltä tommosia rakoja, niin en rupea sitä nyt sen enempää säätämään. Sitten jotta nuo johdot mahtuisi tänne listan taakse kulkeen, niin ne pitäisi saada sillain, että ne pysyisi jotenkin tässä asennossa. Ja mä ajattelinkin, kun mulla on tämmönen sinkilänaulain, niin jos mä sillä saisin kokeillaan, että pysyisikö nämä tossa betonissa, jos mä tällä laitan. Pitää olla vaan tosi varovainen, ettei tosta itse johtimen kuoresta saa sitten reikää tehtyä. Sehän tuntuu heti jo, kun se ensimmäisen sinkilän siihen laittoi, niin ne nyt pysyy varmaan tossa aika hyvin. Tän nyt sitten laitan tänne, niin siihenhän se istuu ja on erittäin siisti. Mut nyt jos katsotaan, niin ne johdot tulee todella siististi tuolla lattian raossa tällä hetkellä koko matkan. Mä uskoisin, että nyt kun mä tohon päälle ton listan laitan, niin se menee siihen aika hyvin. Ton ekan listan mä sain liimattua tänne ja se on nyt siististi tuolla. Ja nuo johdotkin vaikuttaisi hyvin mahtuvan tuolta takaa tuleen. Mutta voi olla, että mä varmuudeksi otan tuolta pienen palasen pois vielä, että ne mahtuu, ettei ne painaudu niin paljon. Nyt niillä on siellä reilusti tilaa kääntyä. Ja se tulis tohon nytten. Mutta näiden sauvojen kanssa tarvii olla kyllä tosi tarkkaa, että ne saa oikeaan kulmaan. Muuten jos se kulma on väärä, niin se jää irvistämään. Mut sit mä huomasin tässä semmosen toisen ongelman, että lattia on tästä keskeltä vähän hummulla ja kun katsoo tätä listaa, niin tää elää aika paljon tässä. Niin mä nyt ajattelinkin tehdä sillain, että jos mä heittäisin tonne päähän semmoset ruuvit, millä mä puristaisin sen tonne lattiaan ja saman homman tonne päähän. Elikkä mä laitan ne ruuvit tohon betoniseinään, siihen jonkun puupalikan ja sitten kun ne ruuvit otetaan pois, niin mä kittaan ne reijät ja maalaan. Sillain se on varmaan järkevin tehdä. Katsotaan miten se onnistuisi.
niin kokeillaan tehdä tälle sama operaatio, eli painetaan se tällain tänne lattiaan kiinni. No niin, se pakottaa sen nyt pysymään tossa. Nyt on liima kuivunut yön yli ja katsotaan, otetaan noin mun kiilapalikat pois ja toivotaan, että se lista on hyvin nyt kiinni. Eli tommoset pienet jäljet tohon jäi ja se piti ton listan hyvin täällä kohdillaan. Tässä kämpässä on tosi huonosti noita pistorasioita, eli ainoat pistorasiat aikaisemmin löytyi tosta, niin nyt mä päätinkin, että mä lisään tähän yhden pistorasian ja sitten mä lisään myös tänne toisen pistorasian. Ihan lähinnä senkin takia, että mulla ei tässä eteisessä ollenkaan ole missään pistorasiaa, niin tosta saa sitten tähän eteiseenkin tarvittaessa vähän sähköä. Ja noi pistorasiat mä laitoin vielä erillisen sulakkeen taakse, eli niillä on oma 16 ampeerin sulake, kun nämä rasiat, mitkä täällä aikaisemmin oli, niin siellä oli 10 ampeerin sulake ja mä en siihen ryhmään halunnut yhtään enempää laittaa kuormaa, koska 10 ampeerin sulake ei kestä kuitenkaan ihan hirveästi. Ja tässä on tällä hetkellä jo 4-osainen rasia, mikä on mun mielestä 10 ampeeriselle sulakkeelle aika paljon jo sitten. Näiden listojen kiinnittäminen on huomattavasti mukavampaa, kun laittaa non sähköjohdonkin kulkemaan tuolla. Mä laitoin tuommoiset pienet ruuvit tonne, niin tää johto pysyy kivasti tuolla seinässä kiinni. Ja silloin kun mä painan tämän listan tähän, niin se ei jää sitten kantamaan sen johdon varaa. Joo, nyt tulikin sitten yksi pieni ongelma, eli mä sahasin tota listaa tohon pätkän ja tohon pätkän, mutta sitten multa puuttuu tuolta vielä pätkä ja sitten puuttuu tosta pätkä. Ja mulla on tota listaa mulla on jäljellä enää tämmönen pätkä ja tää ei riitä kumpaankaan noista. Ja mä en viittis mennä ostamaan lisää tätä, koska tää myydään 3 metriä 20 senttiä pitkänä pätkänä. Ja mä en tosiaan tarvi kuin ton 50 senttiä sitä. Niin sitten mulla olikin semmonen ratkaisu tuli mieleen, että mä ostin eteiseen tämmöstä samanlaista listaa. Eli tää on ihan saman korkusta, mutta profiili on vähän erilainen, koska sinne eteiseenhän mun ei ole mitään tarvetta laittaa noita sähköjohtoja menee tuolla takana. Niin mä mietinkin, että tätä listaa mulle jää pikkusen yli, niin saisinko mä siitä tehtyä tohon ne pienet palaset, eli tohon kulmaan mä ajattelin laittaa tätä, mutta tää on vähän ongelmallinen, koska tää on tämmönen näin kapea ja tää ei tuo oikein siistiksi. Niin mä teinkin siihen tämmösen pienen virityksen, eli mä liimasin tänne tämän listan taakse tommosen pienen puupalikan, niin sillä mä sain tän leveyden samankokoiseksi näissä kummassakin. Ja nyt mä ajattelin, että mä sahaan tämän listan tohon oikein mittaiseksi ja käytän mä pikkusen maalasin tätä tästä päältä ja hioin, että siinä ei saumaa näkyisi pahemmin, niin sillä mä saan vähän säästettyä tässä, ei tarvi mennä ostamaan sitten hirveätä pätkää toista listaa. Ja tosiaan tuohon liitoskohtaan tähän päälle niin jää pieni tommonen sauma, näkyykö kameralle, niin mä ajattelin, että mä vielä kittaan sen nopeasti. Eli ihan pikkusen kittiä laitetaan siihen, niin saadaan toi sauma piiloon siitä. Ihan täydellistähän tästä ei tule, mutta ihan riittävän lähelle. On se parempi kuitenkin, kun ruveta ostamaan tuommoista pitkää pätkää tätä listaa.
Sitten täällä muutamassa kohdassa on tämmöisiä pieniä juttuja, että kun mä laitan tämän listan tähän, niin tää ei oikein asetu tähän paikalleen. Eli kun toi kulman painaa kiinni, niin silloin se lähtee tuolta toisesta päästä irti. Ja vaikka mä tähän liimaan laittaisin, niin se ei tuu tähän pysymään kunnolla. Niin mulla on semmonen ajatus, että mä laitan tähän tämmöset tukipalat. Niin katsotaan miten tää onnistuu. Mä laitan sinne se liiman nyt ensimmäisenä. Ja sitten painetaan se tuohon paikalleen. Eli se olisi nyt tuossa paikallaan, mutta nyt tässä on se ongelma, eli kun mä painan täältä, niin toi pää lähtee nouseen. Mutta ei hätä ole tämän näköinen. Tehdään sillä, että mä laitan tänne tämmösen vanerin palasen. Ja mä laitan täältä puristimen tähän. Eli tällä puristimella mä saan painettua tämän pään nyt pysymään tuolla. Ja sen jälkeenhän sitten tämä toinenkin pää pitäisi saada painettua tuonne seinään. Ja se onkin helpommin sanottu kuin tehty. Mutta mä laitankin tänne tommosen tommosen palikan tohon. Ja sitten mä laitan tähän vielä puristimen. Eli painetaan toi nyt tuonne seinään ihan kunnolla kiinni. Ja laitetaan tuosta puristin paikalleen. Niin nyt jos katsotaan, niin se pysyy koko matkalta tuolla seinässä kiinni. Tosta se pikkusen lähtee irti seinästä, mutta ei haittaa mitään. Ja sitten otetaan tää ylimääräinen liima vaan pois tosta. Itse asiassa tonkin raon voisi tuolla liimalla jopa vähän täyttää, niin silloin ei sitäkään tule näkemään. Eli laitetaan nyt vaikka tuohon vähän tota liimaa. Tietenkin tähän voisi olla akryylimassa parempaa, mutta kyllä me tälläkin saadaan se täytettyä. Niin nyt se olisi siistimpi ja sitten pyyhitään vielä paperilla ylimääräiset liimat tästä pois. Joo, ja täällä listassa on ihan sama homma. Niin mä ajattelin, että mä laitan ton listan tällainen, eli mä laitan tähän tämmösen puupalikan, että laminaattia ja taivutan sitä pikkusen tosta, niin silloin se painaa sen nätisti tonne seinään. Nyt mä oon saanut nuo listat laitettua ja niistä tuli kyllä tosi hyvät. Mä oon erittäin tyytyväinen. Toi on kivan näköinen toi lista. Toi on tarpeeksi iso, mutta siellä mahtui kuitenkin kulkemaan ne johdot mukavasti takana. Ja yksi mistä mä tykkäsin tosi paljon, niin nämä on kyllä kivan näköisiä tämmöiset listaan asennettavat pistorasiat. Tulee mun mielestä erittäin siistiä. Vielä täällä olisi kaiken näköistä pientä, mutta nyt täytyy kyllä myöntää, että tää remontti rupeaa olemaan jo aika voiton puolella. Kaiken näköistä pientä pintaviimeistelyä tässä on vielä luvassa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti tykkäsit siitä. Ja muistahan laittaa tää kanava tilaukseen ja käy tykkääs myös tästä videosta. Ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi moi!